Darling friend, Pasi Vieraho! Pottuporo täällä. Pasi Vieraho täällä. Moikka kaikki! Moikka! Olen aina halunnut vittu saatana saada just savolaista miestä ja nyt se onnistuu. Me päästään tähän syntiselle sohvalle, hei pulta! No niin, ja perjantai alkaa. Pyykit laitettiin siihen hurisemmaan ja sittenpä lähdetään liikenteeseen. Ja jumpallahan se päivä alkaa tuhas. Tuas kerran! Perkele! Jumpallepa sitä hyökättään tuosta. Ei sinä oot. Eli sinä tosiaan pikku videon, päivitysvideon laito, että siinä on vuodessa vajissa vuodessa ne kilot karisu. Aika äkkiä hänen silloin loppusa lähti. Viime kesänä rupesi karisemman, kun tulihan sinne luisteltua jo tuota pielle se 3000 kilometriä. Onhan niitä näitäkin 500, mullekin on näitä 500 kommentteja lähetetty, että kyllähän siihen kukaan tahan pystytty, kun ei tarvi kuin olla syömättä. Syömättä, niin että painosuahan puuttumaan nimenomaan syömällä. Se on semmonen homma, että jos ei syyä, niin se elimistö mennään säästöliekelle ja aineenvaihunta pysähtyy. Pysähtö kuin seinä, ja silloin ei kyllä tapahdu yhtä mitään. No minun piti olla se vuoden, minä olin sen vuoden päivät suunnilleen. Sillä, että minä en tehnyt mitään. En niinku harrastanut liikuntaa ja söin miten sattuu ja näin, niin kyllä siinä pitkä ajan saa niinku olla. Ennekä siinä ruppee niinku ropassa tapahtumaan muutoksia. Mutta sen kuitenkin nyt tiesi itse, että kun mulla on urheilupohja, niin minä suon ne myös pois. Pois, että kyllähän siihen nyt pikkusavoita joutuu nyt käymään, mutta se on mennyt sinä sivussa. Minä rakastan tätä urheilemista niin paljon. Paljon, että se ei sinällä ongelmia tuottanut. Sinnehän minä Facebookin, mutta eilen laitoin se siitä kiuruvetillestä tytöstä, niin sehän on vielä 70 kiloa puottanut, niin voi hyvää isää senttä, niin siinä se on ollut kyllä semmonen savotta, että ei sille voi kuin hattua nostaa. Se on semmonen mieren joudun kuin paino. Se 70 kiloa, että lähettäpäs kipsuttelemaan tuossa kotiin päin. Nyt tuli muuten mieleen, niin nythän minä muistin sen, mistä kerron sitten joku aikaista sitä 60-vuotiaasta ukosta, joka uhkaili. Raimo, kuulen niin. Niin se on se runkkari, kuulen, niin se on yhdellä minun videolla. Minä sen laitan tähän linkkiin. Minä siihen kuvaukseen laitan nyt se video, niin se on se kansalaisserifi just, kun minä olin siellä rompepäivillä. Ketkä muistaa sen sinipalta, se uko. Turpa kiinni. Siellä huutellaan joku, niin tuota. No vittu, kun se nyt tuo runkari keskeytti minut. Saatana. Pottu. Niin se sinipotainen ukko siinä videolla. Sehän pyöri siinä minun iholla. Mitä minä silloin just itsekin mietin, niin se niinku tunnisti minut. Minä huomasin, se tunnisti niinku monen metrin piästä. Piästä minut ja sehän sanoo sinne, että mikä into sulla ihmisiä kuvailla. Vaikka minä kettä ihmisiä kuvannut, kun sitä vitumare. Kun yleisestihän minä sillä kuvasin, mutta niin kyllä minä silloin niinku vaistas, että siinä ukossa nyt on jotta. Minä mietin myös silloin, että
voisiko se olla joku niin sanottu, voisiko se olla joku vihaaja tai tämmönen, silloin mieti. Niin se on perkele, se on se sama ukko. Just tämä runkkari vittu. Tässähän tätä on tätä kanaa. Kanafideetti. 259 on se aika kallis tuo purkki. On se aika kallis. Joo, nyt minä lähden pyykit hakemaan, niin pistettäväs Bruno-kamera tänne. Bruno-kamera tänne ikkunan. On se tuo Bruunokki ovella vittu se älys, että se on se kamera silloin siellä. Ei tullu kokonaan sinne ettei se sinne videolla. Varmaan kun se tuo GoPro vilkuttaa tuota punaista valloa, niin saattoi siihenkin nyt tehdä huomiota. Tännekin rupes naarattamaan, kun keittiössä kuvasin sen pätkän, missä sinne keittiön pöydällä, niin tein sitä pientä jumppaliikettä, niin vittu. Black... Eikö siitä Black Murchanin niin nuoma vaan vittu hyökännyt. Kaveri tuli kahtomaan, että mitä se tekee siellä. Elokuvat meni tosiaan nopeasti kaapas ja kävi ihan Koopemallin Mersulla hakemassa vanhalla 300 Koopella ja on kanssa ihan hieno se Koopemersu. Mersu ja kyllähän Mersu. Mersu on paras auto ja kaikki muut on vittu homo-autoja. Nyt nousee paskamyrsky. Joo, kyllä mä nyt rupeen tämän editoimaan tätä videoa tässä, että mä saan pakettia näin. Tei tästä tämän kummempi juttu, joo. Jokuhan siellä eilen oli sitä... On se ristiriitosta, kun sinä et paljasta paljon, kun sinä tiennät, ja sinä et kerro paljon, kun sinä osat rahaa, niin se on ristiriitosta, sensuuri. Sensuuri tulee, kun sinä et paljasta paljon, kun sinä osat rahaa. Vittu, spattu, sinä olet sensuuria harrastanut. Vittu, sinä harrastat sensuuria. Vittu! Sinä sensuroit!